Vahingossa meni väärä nappula. Eli yrittämme nyt käynnistää. Niin. En tiedä, pitääkö kytkintä olla alhaalla vai ei. Mutta ikkunat on semmosia niin kuin ne ovat. Niin. Me voimme painaa kytkintä myös. Siellä on kyllä öljyt tosi paksuja. Niin. Annetaan 2 ehkutta varmuuden vuoksi. Ehkä mulla on uudet ehkut ja uusi akku. Mikä pitäisi vähän auttaa kovin tallella. Niin. Kyllä saa laittakaa enemmän sitä ehkua. Oho. Ihan päivää. Otetaan vielä 2 päivää seisot autolla. Täytyisi olla vähän enemmän lämpö. Mutta kun se sähkö ei ole hetkellä ja vielä muita hätäisiä. Eikö se kuuma vesi olisi auttanut, mutta kun mä laittan sitä liian vähän. Sitä olisi pitänyt laittamaan 2-3 litraa vähintään. Ja mikä vielä tärkeää on, että täytyy aina laittaa lisäaineita. Aina. Jos on tietossa, että talvi on tulossa, niin pitää laittaa lisää niitä vitun niitä pirttujuttuja, mikä siellä kaupassa myytän. Dieselin lisäaineita. Niin, annetaan nyt hänen lämpönetä. Kaikki öljyt on paksuja. Niin, okei. Kyllä on kaikki ihan jäässä. No, annetaan olla.